ranskalainen taide, se lepää niin vähissä käsissä. Siellä jotkut osaa nostaa punnan arvoon, jotkut ei sitä tee. Mutta Mona Lisa on syntynyt Ranskassa, tämä Jeesuksen äiti, mitä harva tunnustaa. Mutta meillä, täällä, vetyjen maassa, me olemme koskaan tulleet kurottamaan tällaiseen sfääriin, koska kaikki kuitenkin olevat itänaapurimme agentteja ja kalvovat meidän sielumme suuresti ja tulevat nappaamaan meidät joskus kiinni. Sen takia meidän on parempi olla intellektuaalia, taiteilijoita. Me ymmärrämme Dalin, me ymmärrämme Picasson. Me olemme teidän koulussamme ja